Kesken kauden tulevat seurasiirrot ovat usein yllättäviä ja vaikeita, mutta parhaassa tapauksessa ne voivat muuttaa tuuliajolla ajelehtivan urheilijan uran suunnan. Oikeassa joukkueessa ja roolissa pelaaja voi mahdollisuuden saadessaan puhjeta kukkaan. Eeli Tolvanen on oiva esimerkki tästä. Joulukuussa Nashville Predatorsista Seattle Krakeniin siirtynyt vihtiläinen on sopeutunut uuteen kaupunkiin ja joukkueeseen paremmin kuin kukaan olisi osannut odottaa. Toista kautta sarjassa pelaava Kraken on laajennusjoukkueena erityisessä asemassa, sillä jokainen pelaaja on käynyt seurasiirron läpi lähiaikoina. Tukea on siis riittänyt ja se on varmasti ollut yksi syy väkevään starttiin. Tai semmoisen fiiliksen itselle, että ne halusi mut tänne ja saanut hyvän tonnin peleissä, että saanut paljon vastuuta ja päässyt pelaa ylivoimaa ja meidänkin on tosi paljon niin kuin vastustaja 1-2-2 vastaan ja saatu semmoinen iso rooli ja se on ollut semmoinen erilainen, mitä ei ole ehkä ihan niin hirveästi ennen uralla ollut, mutta se on kyllä hienoa nähdä, että on tullut vastuuta. Nashvillessä peliaika väheni jatkuvasti. Marraskuussa minuuttia kertyi vain reilu 11 ottelua kohden ja lopulta Tolvanen löysi itsensä poppariosastolta. Seattlessa pelejä on kertynyt pelkän tammikuun aikana yhtä paljon kuin koko kaudella Predatorsin paidassa. Kasvaneen vastuun myötä myös pisteitä on syntynyt tasaisesti boostaten itseluottamusta. Nyt viime aikana on kuitenkin tullut paljon kokonaisvaltaisemmaksi ja just semmoiseksi, että pystyt ottaa sen puolustuksenkin, puolustuspelinkin tosi isosti ja haluaa siellä olla hyvä. Ja, mun mielestä me ollaan tehty ihan hyvää duunia, että on pystynyt blokkailemaan ja pelaa fyysistä peliä ja ottaa joukkoa tästä kautta. Hyökkäyspäässä on ollut se, joka pystyy luomaan paikkoja. Niin mun mielestä vaan, että pystytään pitämään se sama yllä ja itselle se, että pystyy olemaan molemmissa päissä se äijä, johon coachi pystyy luottamaan ja laittaa kentälle, on sitten, että ollaan johossa maalilla tai ollaan maali takana, niin että alueella se äijä, johon pystyy luottamaan. Tolvanen on puhunut avoimesti siitä, ettei Nashvillessä tiennyt täysin, mitä valmennusjohto halusi. Nyt tiedossa on täsmälleen, mitä häneltä odotetaan. Meillä on tosi selkeästi meidän ketjullakin tosi iso rooli ollut tässä nyt viime aikana. Tullut just se, että nyt pitää puolustaa hyvin ja sitä kautta hyökätä ja ylivoimalla on se rooli, että sitten kiekko tulee ampua ja tiedetään vasta tarkkaan, mitä toiset menee ja on ollut hyvä pelisysteemi, että ollaan niin kuin, sitä kautta saatu aika hyvä. Kaikkea näiden vastausten jälkeen voisi varmaan tiivistää tällä hetkellä ihan nautinnollista pelata. No joo, on todellakin, että se ehkä vähän katosi sen Nashvillessä ja se on vaikeaa ja raskasta olla pois kokoonpanosta ja katsomatta. Ja nyt päästy täällä semmoiseen niin hyvään rooliin, että saa vastuuta ja pääsee pelaamaan ja jääkiekkoa kulkemaan, niin on se kyllä tosi nastaa välttämättä. Joukkueasiat on kunnossa ja jääkiekko on kiva peli, siltä se nyt näyttää Eeli Tolvasella tällä hetkellä. Näyttää ja just semmoinen tekee ihmeitä pelaajalle. Ensinnäkin, mistä itsekin puhuin, että Nashvillessä oli vähän jumissa, että ehkä ei täysin tiennyt roolia ja vähän jumahtaa siihen, miten coachit hänet näkee. Mutta nyt pääsi uusiin ympyröihin ja saa paljon vastuuta ja kokee olevansa tärkeä. Kokee, että valmennus luottaa. Ne on todella isoja asioita siihen, miten pelaaja sitten suoriutuu. On siis todellakin, toihan on se isoin asia, että kun kokee niin kuin siinä työympäristössä, siinä niin kuin piirissä, missä on, jos hän kokee arvostusta siinä, niin kyllähän se nostaa sua niin kuin henkisesti vaan ihan uudelle tasolle. Ja sama pätee niin kuin koko mun mielestä tuohon Seattlen joukkueeseen. Et ne on nyt löytänyt mun mielestä sitä misfits-henkeä, mitä niin kuin esimerkiksi puhuttiin paljon Vegasin kohdalla heidän ekalla kaudella. Et nyt ne on niin kuin, jotenkin mulle tuo nyt, että ne ammentaa sieltä sitä voimaa koko jengi. Että on kaikki vähän ollut tämmöisiä niin sanotusti keräilyeränä tullut sinne. Ja nyt niin kuin, tavallaan vaikean viime kauden jälkeen löytänyt sen tavallaan sen pelirakenteen ja sen yhteishengen. Niin me puhuttiin Ossi tässä studiossa lokakuussa, kun ei ollut kovin paljon vielä otantaa, että tylsä ja staraton Seattle Kraken, mutta nyt on kaikkea muuta kuin tylsä tällä hetkellä. Ja tuollainen Eeli Tolvanen sinne maalitahdeissa, niin se vaan lisää sitä mielenkiintoa. Se vaan lisää sitä ja silloin aikaisemmin tosiaan katsottiin Krakenia, niin sieltä ei pompannut pelaajia esiin. Siellä ei ole semmoista staraa. No Matty Berniers on kovaa vauhtia tulossa sellaiseksi, mutta se oli enemmänkin tasainen massa. Mutta se on usein vahvuus, kun sulla on leveä materiaali. Sä pystyt rummuttamaan neljän kentän kovan temmon peliä. Kaikki pääsee peliin kiinni, kaikille nousee itseluottamus. Ketjut pysyy kasassa, niin sitä kautta, kun sä saat sen momentumin päälle ja sen hyvän fiiliksen joukkueeseen, niin nyt nähdään Seattlen kohdalla, niin peli kulkee. Kyllä. Tämä ketju, mihin Tolvanen on istutettu, Jani Gourde ja
Oliver Björkstrand siinä kavereina. Björkstrand nyt on vähän noita kaksikkoa pienempi, mutta tämä on sellainen niin kuin räisevä chihuahua lauma ja koko ajan on jotenkin matka kohti maalia. No joo, siis toi Jani Kort varsinkin, että hän on, ei pelaa ollenkaan ylivoimaa, mutta johtaa 5-5 pisteissä. Siellä se tehnyt eniten 5-5 pisteitä ja on siis todella hyvä kahden suunnan sentteri. Sellainen ihan rakkikoira, veemäinen, puree nilkkaa. Mut nyt tulee niinku, tai on tullut tehoja tietysti ennen Tampassa ja kaikkialla muulla, mutta niinku kans löytänyt itsensä taas ihan uudestaan. Ja Björkstrand sit sama, että omaa yllättävän hyvän laukauksen. Et pystyy niinku, siinä on tavallaan kaksi niinku, todella tässä niinku maalintekoon kykenevää laituria sitten Tolvasen ja Björkstrandin kanssa siinä kentässä. Et se on niinku hyvässä tasapainossa. On joo, ja tosi luisteluvoimasta. Just Gordini oli vahva. Tampassa oli todella iso palanen niiden mestaruuksia. Ja nyt tämä kenttä, mistä oikeastaan Elikin sanoi tuossa haastattelussa, että pyrkii laukkoon paljon, niin kyllähän sen näkee. Kyllä sieltä limppu lähtee kohti maaliin lähes joka paikasta. Sitten tuo kenttä hyödyntää tosi hienosti koko kentän leveyttä siinä, että näkee, että se kemia on loksahtanut yhteen. Ne tietää, missä toinen on. Että siellä tulee poikkikentän syöttöä ja se on hienon näköistä peli on, tällä hetkellä. Kyllä. Sä nyt et ole edistyneistä tilastoista ihan niin paljon välitä, mutta nämäkin lukemat tässä, mitä ruudussa vilahti. Kaikki yli 50% tuolla ketjulla. Seattle Kraken kuitenkin on maali odottamien suhteessa, vaarallisten paikkojen suhteessa alle 50% joukkoa, joten tämä ketju on, voidaanko me sanoa, että jopa dominoinut. Okei, kolmosketjuna ei ehkä ihan pelaa niin vastustajan parhaita kenttiä vastaan, mutta sujuu, paikkoja tulee. Tuossa nähtiin potpuri. Tilanteesta, mistä ei tullut maaleja. Maaleja voisi olla vielä kuin paljon enemmän. Voisi olla, ja se sujuu, ja se myöskin Tolvasen kentän toi hyvä vire, niin se antaa myöskin enemmän tilaa sitten siellä ykkösnyrkille. Siinä on enemmän murehdittavaa vastustajalla, kun ei vaan keskity se ekaan, ehkä tokaakin kenttään, vaan sulla on vielä todella iskukykyinen kolmonen siellä. Ja sitten jos oikein katsoin siellä tilastoja, niin ovat liikan kärkeä, oliko tehokkuudessa, ja siinä on onko yli prosenttiero, ero edelliseen, mikä kuulostaa pieneltä, mutta se on todella iso. Et viimeksi ollut, oliko vuosi 13-14 tai vastaavaa, niin mä nyt muistan, oliko se Daxeella vähän yli prosentin ero seuraavaan tulee se Avalanche. Mutta joka tapauksessa niin tosi tehokkaasti pelaa tällä hetkellä. Kyllä noin, siis vaikka sä et niistä edistyneistä niin välitä aina, mutta kyllähän se kertoo, että kyllähän heidän kenttässä niin voittavaa jääkiekkoa pelaa illasta toiseen. Toi on niin iso, mitä pidemmälle kausi menee, mennään playereihin sun muuta, että noi sieltä kun ne pystyy rummuttaa, että sieltä löytyy kolmannesta kentästä tämmöisiä kavereita, jotka pystyy niinku rummuttamaan tätä peliä ja hyökkäyspelaamista, niin se on todella suuri etu keväällä. On ilman muuta, ja sitten talkoisi on muutenkin tullut tuossa joukkueessa, vaikka Adam Larsson, niin ennen ollut hyvin tämmöinen, ei paljon hyökkäyksiä osallistunut ja ei ole hirveän vahvoja kausia takana, mutta nyt aivan liekeissä. Kyllä. Nousee hyökkäyksiä, tekee pisteitä, on fyysinen. Se on vähän niin kuin kaikki luonut nahkansa uudelleen.